Terveiset tänne Karakallioon. Täältä tulee mieleen joitain kesämuistoja, mutta myös teemoja ja yhteisöllisyys. Siihen on panostettava lisää. Ja Karakallion kirjaston roolia on vahvistettava. Mitä muuta teille karakalliolaisille tulee mieleen? Nuorisotila. Mitä muuta karakalliolaiset nuoret toivois, että olisi kävelymatkan päässä? Täällä on tietysti puistoja, viheralueita ja sitten tietyt bussilinjat, jotka menee tästä ja saattaa olla hyvin ruuhkaisia aamuisin. Mitä teille tulee mieleen? Tutkitaan näitä lisää